Terve ja heipä hei. Mä olen Niksi Ismo ja tänään mä näytän teille kuinka puhjenneesta sisäkumista paikallistetaan reikä. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 litraa vettä. Sen veden ei kannata olla liian kylmää, ettei käsi palellu. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Siis käsi. Ja tässä on sisäkumi ja nyt me upotetaan tää sisäkumi tänne ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että reikä löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla veden pintaan. Missä? Niksi Ismo ja Yksi. Niksi Ismo ja 5 tonnia! Niin. Ja.